Tervetuloa Kaskisavu 2. Saavutaan tilavaan eteiseen, jossa on paljon säilytystilaa. Tästä avautuu oikeastaan koko asunnon helmi, eli tämmöinen iso ruokailu kautta olohuonetila, tosi valoisa, luonnonvaloa tulee paljon. Täällä etupihalla on pieni terassi, pihavarasto. Täällä on kiva nauttia auringosta kesä-iltapäivinä, eli aurinko paistaa sinne puolelle. Täällä on isot ruokailutilamahdollisuus ja takapiha, joka on aidattu. Siellä on myös valokate, jossa on kiva grillailla. Suoraan keittiöstä pääsee tähän näin. Alhaalla on myös lämmikepistokepaikka autolle. Tämä keittiö on vuodelta 2014, Noblessa-merkkinen ja pari vuotta vanhat jääkaappipakastimet. Alakerrassa on myös erillinen WC, jossa on myös erillinen siivouskaappi. Siellä on koreja ja mahdollisuus säilyttää muitakin tarvikkeita. Yläkerrassa on 3 makuuhuonetta, 1 vähän pienempi, 2 vähän suurempaa. Tämä pienempi makuuhuone, täältä on näkymä suoraan leikkipaikalle ja viereisellä tontilla on myös Kantokasken alakoulu. Tämä seuraava huone on isompi, näitä on 2. Näihin on tehty väliseinä tällaisilla kaapeilla ja täältäkin on tilaa ja näkymät sisäpihalle. Eteinenkin tai aulatila on aika tilava ja sitten makuuhuoneessa on koreja ja vaatetankoja. Tämä on tämmöinen mittatilaustyökaapisto ja alhaalta menee pussiyhteydet. 2016 on myös pesuhuone uudistettu. Tämä on tilava, lattialämmitys, sadesuihku, erillinen ikkuna ja saunassakin on erillinen ikkuna. Laita viestiä, jos kiinnostaa yksityisnäyttö.